esimerkkinä näistä meidän siirtämistä vuorista voisi ottaa vaikka Kallavaaran, on semmoinen nikkelivuori, joka on 2 kilometriä pitkä, puoli kilometriä leveä ja muutaman 10 metriä korkea. Se ruudataan 2–3 kilometriä toiseen paikkaan. No me ollaan oikeastaan tehty niinku erilaista tutkimusyhteistyötä, älykkäistä kuljettimista lähtien ja materiaalitekniikasta. Sitten me ollaan tehty Design Marathon, jonka pohjalta ollaan niinku kehitelty yksi turvallisuustuote, joka on niinku menossa valmistusprosessiin. Ja sitten ollaan kehitetty näitä palvelutuotteita meidän elinkaarimallia varten ja sitä kautta heitä on tullut meille töihin. Työskentelen Paakkola Conveyors Oy:llä, heidän Conveyor Care Servicellä ja työskentelen siellä kehitysinsinöörinä. Aloitin tuotantotalouden opiskelun vuonna 2008 ja valmistun nyt vuonna 2012 keväällä. Suuntautumisvaihtoehtonani oli konetekniikka. Mä mietin oman työhistoriani, silloisen työhistoriani oikeastaan perusteella sitä, että mihin lähtisi uudelleen kouluttautumaan. Silloinen ammatti ei enää tuntunut mukavalta ja halusin jotain uusia haasteita, ja koska historia oli kaupallinen, mutta tekniikka kiinnosti, niin lähdin sitten, kun huomasin, että tämä vähän niin kuin yhdistää kahta tekniikkaa sekä kauppaa, niin hain sitten lukemaan tuotantotaloutta tuohon Kemin tekniikkayksikköön. Puskaradio kulkee. Kaverilta on kuullut, että Paakkolassa voi olla töitä tai sitten näissä erilaisissa opinnäytetöiden tiimoilta tai muissa tilaisuuksissa on saanut tietää, että Paakkola tekee tätä asiaa ja ehkä se on kiinnostava firma sitten niin kuin lähteä kehittämään omaa osaamista. Tällä hetkellä Paakkolassa olen konesuunnittelija, sanotaan pääsuunnittelijana Paakkolassa, ja minä ja 2 lisää suunnittelijaa tehdään ryhmässä Paakkolan oma suunnittelu, mutta samalla minä hoitan meidän alihankijasuunnitteluhommat. Minä itse olen valmistunut täältä Kemi-Tornion ammattikorkeakoulussa 2007 konepuolelta ja konesuunnittelu suuntautumisvaihtoehto. Ja suoraan pääsyt Paakkolan saman tien. Paakkola haluaa kasvaa ja kehittyä ja toimii semmoisena ketteränä mallilla, jossa niinku tarvitaan erilaisia osaajia ja nuoria ja uusia ideoita, ja sitä kautta me niinku pystytään niinku parantamaan asiakkaiden palvelua, ja siinä mielessä me niinku mielellään nähdään niinku uusia tulevia työntekijöitä meille niinku tulevan näistä nuorista ihmisistä ja toivotetaan tervetulleeksi jatkossa.